No niin, tervetuloa Verenrikästin pariin. Meitä on täällä tänään Eetu Ellä, Kai Korpi, Aleksis Näkin ja minä, Eetu Koivula. Eetu, mitä kuuluu? Kiitos Eetu. Ihan hyvä kuuluu, Eetu. Kiitos Eetu. Ei mitään Eetu. En ole oikein mitään tehnyt. Sen kummemmin on ollut vaan kotona ja pelaillut videopelejä ja silloin tällöin katsonut jonkun elokuvan tai sarjan. Aika tylsää ollut. Kuulostaa aika idylliseltä elämältä. Mites Aleksi? No mä en ole, oikeastaan mulla on mennyt nämä pari kolme viikkoa sellai tosi priimaa, että on vihdoinkin parantunut vammoista niin sen verran, että on pystynyt aloittamaan taas mulle hyvin rakkaan harrastuksen jalkapallon. Ja se on semmoinen, mikä tuo aina iloa pienen miehen elämään. Ja eipä kai muuta. Rahaa sai taas palaamaan sen verran, että oikein paha mieli tulee ja nyt mä vasta muistankin, että mikä oli yksi syy, miksi mä lopetin. Eli sun harrastus sai rahaa palaamaan vai? Kyllä. Ja hyvin paljon. Mites Kaitsu? No, mites tässä? tässä niinku pari viikon tauon jälkeen mä olin itse asiassa viime viikolla. Joo, viikko sitten perjantaina niin Raisioverkkokauppa.com ja avajaiset. Minähän katsoin, että perjantaina on Nintendo Switchejä löytyy alle satkulla. Eli tuommoisen minä käyn lipastamassa. Ja pari kaverin kanssa lähdettiin sitten 5 aamulla lähdettiin kohti Raisiota. Ja no sanotaanko näin, että ei tullut Switchejä. Sain 90 sentillä kyllä hyvän paistinpannun. Että ei siinä, että ei huono todellakaan, että oli niin sanotusti vörttireissu, että periaatteessa siinä niin kuin tuli ne bensarahat sitten itselle, että ei siinä ja sen kummempaa, mutta täytyy sanoa, että on se aika mielenkiintoista tuommoinen, aikamoista hulabaloota, sen takia mielenkiintoista, me oltiin 8 sitten loppujen lopuksi siellä, ja niin se jono meni jonnekin pyöräteille asti, ja me mentiin siihen jonoon ja sitten 30 minuuttia siitäkin me oltiin sinne seisottu. Mä katoin, mä en enää nähnyt, missä se jonon pää meni. Että sen verran paljon porukkaa oli siellä. Ja tosiaan tunti jonotettiin ja sitten kun kauppa avattiin 9, niin sitten jonotettiin tunti, että päästiin sinne sisälle. Ja ei se nyt kyllä loppujen lopuksi ollut kovin kummonen. Varsin imurin olisi vielä ehtinyt siitä napata itselleen halvaa hintaa, mutta kun ei ole tarvetta, niin. En sitten ottanut, vaikka se on jännä juttu, että kun sä oot noinkaan vaan odottanut, niin sitten sulle tulee sellainen fiilis, että nyt on pakko ostaa joku tarjoustuote, mikä oli siinä lehtisessä, että tämä on nyt ollut se arvoinen reissu sitten, ja sitten ahistaa silleen, kun alkaa miettimään, että mä ostan tuon varsimurista. Koko ajan joku järki koittaa sanoa, että mitä sä sillä teet, että sä tee sillä yhtään mitään. Onneksi en ostanut sitä. Se on sama kuin käyty sen varustelekassa tai jossain tuollaisessa vastaavassa, niin sitä ei vaan miettiä, että tarviks mä tätä. No, en tarvi, mutta sinne meni 30, että näinpä. Aika vahva. Mä muistan tämmöisen, kun me käytiin Ellen kanssa, kun oltiin viemässä saksalaisia lentokentälle, niin pyörittiin kaikissa tommosissa kaupoissa, niin kuinka paljon sä mahdit polttaa rahaa silloin kaikkeen tommoseen? Sitä rahaa ei sellainen niin kuin palannut paljon, mutta aika turhaa tavaraa sieltä kyllä tuli. Kyllä se niinku kyllä se niinku sattu, niin kuin Aleksikin sanoi. Joku Yle Uutinenhan sanoi, että, tai joku tutkimus, että rahan menetys saattaa aiheuttaa tai niinku valaista aivoissa samoja asioita kuin niinku fyysisen kivun tunteminen. Joo, hyvin tuttu tunne. Joo, mutta muuten ihan hyvin menee. Että nytkin on aurinko paistaa ulkona. Mä vähän niin kuin odotan, että tässä kuukausi meni, sit pääsee vähän niin kuin siihen kunnon kevääseen ehkä enemmän. Mä jotenkin aina se toukokuun alkuun on sitten semmoinen, että no niin, nyt lähtee. Nyt aletaan odottamaan, että lehti tulee puihin ja muuta vastaavaa. Tämä on nyt vaan tämmöistä niin kuin peukaloiden turhavöistä pyörittelyä ja haikailuja kohti sitä tulevaa kesää. Saisi vaan ne lumeet sulaa kokonaan pois. Mä olen ihan kuule samaa mieltä. Mulla onhan tämä jo nähty. On sitä ihan tarpeeksi ollut, että mä voisin kyllä sanoa, että sulla aikaa pois, niin mä pääsen töihin. Näin. Eikö niitä puita voi lumen alta kaataa? Ei itse asiassa. Pitää kolata ensin. Sieltä latvasta.
tehdä lumityöt ja sitten alkaa homma. Tai heitellä keppejä, että lume putoaa sieltä oksilta. No niin, joo, mutta olihan meillä vissiin tänään joku ihan oikea, anteeksi mä keskeinen, mutta ennen kuin tähtee menemään tota noin niin väärille teille. Olihan meillä tänään jo, ajatus oli, että puhutaan elokuvista. Mikä on viimeisen elokuva, minkä olette käynyt teatterissa asti katsomassa? Shape of Water, se mikä niitä Oscareita kohmi. Sain ilmaisen lipun, niin ajattelin, että miksei, ja omasta mielestä oli aika hyväkin. Että taiteellisessa mielessä se elokuva on ansainnut ne Oscarinsa, mutta silti ei se niinku ihan täysin semmoinen niinku oma elokuva ollut, että kyllä toiminta on se juttu. Aloitatko sä vai aloitatko mä? Aloitko sä vaan? Mulla taitaa olla viimeisin, mitä mä oon käynyt teatterissa katsomassa, taitaa olla Star Wars The Last Jedi. Ja no niin, ei. Se oli semmoinen, että menisin, tai no kävinkin katsomassa pariin kertaan. Itellä taisi olla myös se Tähtien sota. Mentiinkö me jopa katsomaan? Me mentiin kimpassa katsomaan silloin. Ai niin, jo, se reissu. Me oltiin kaikki kolme itse asiassa. Oltiinko kaikki kolme? Oltiin. Joo, oltiin. Aha. Mentiin Puntolla Hupsista. Silloin. Huppista. Joo. Mä kävin itse katsomassa sen Black Pantherin viimeksi ihan teatterissa asti. Musta oli hyvä leffa. Tykkäsin tosi paljon. Tää alkaa ahistamaan vaan, kun vuoden päästä tulee se toinen osa. Nyt ensi kuussa teatterin tulevasta Avengers-elokuvasta ja siihen päättyy sitten tämänhetkinen Marvelin elokuva-universumi. Ja sitten odotan kylläkin sitä rebootia, että ehkä se tulee sitten joskus. Mutta sitten kun ne toteaa, että hei, kyllä tästä vielä rahoa saadaan. Niin kyllä, kyllä. Ja semmoinen eroahdistus pukkaa tosiaan siitä, mutta sitten kun miettii, että kun Disney omistaa nyt sekä Marvel Studiosin että Foxin, joten se tarkoittaa sitä, että ehkä X-Menejä nähdään nyt sitten Avengers-porukassa ja päinvastoin. Eli siellä on nyt siis niin kuin Hulk ja Deadpool ja X-Men on nyt samaa lafkaa sitten näiden Avengers-sankareiden kanssa. Tai siis sillä tavalla, että ne voidaan nähdä todennäköisesti sitten samoissa leffoissa, niin mä odotan nyt, että siihen kasataan nyt semmoinen uusi tämmöinen vastaavanlainen jatku. Oliko se vähän, mä katsoin niitä trailereita siitä Black Pantherissa, se vaikutti vähän sellaiselta yperskifiltä, että hirveästi vilkkuvia valoja ja neonvärejä. Et oliko se niinku sitten semmoinen liian skifi vai oliko se ihan? Ei se mun mielestä ollut liian skifi. Että mun mielestä siinä jopa onnistettiin niinku ihan hyviä teemojakin käsittelemään. Niinku esimerkiksi yhteiskunnallisia teemoja. Ja kyllä saa vahvaa semmoista kritiikkiä. Ehkä nousikin niin kuin esimerkiksi Trumpin johtamia Yhdysvaltoja kohtaan ja tuommoista. Kyllä ei se ollut mun mielestä liian skifi, vaikka joo, siellä kyllä oli kaikenlaisia vähän sitä avaruushärpäkettä melkein, voisiko sanoa näin. Että silleen. Infinity Warsia odotellessa. Mun pitäisi katsoa niitä muita, että mä sit voin mennä sen katsomaan. Mitä muuta puuttuu Doctor Strange ja... Mä katsoin, se oli semmoinen... Se oli kyllä tosi hyvä, että mä katsoin sen kanssa sen joskus. Se pärähtää joka viikko uusi elokuva, niin mä en enää tiedä, mitä mä oon nähnyt ja mitä mä en oo nähnyt. Niin, toi oli vähän se mun ongelma siinä. Katsotaan vaan, kato Timeline Orderissa kaikki. Mä ajattelin, että otan ensi keväänä, otan näille niin kuin projektiksi sille, että tää elokuva-universumihan on siis Iron Man 1:stä lähtenyt liikkeelle, joten mä ajattelin, että mä haen sen timelinein tuolta sitten netistä ja sitten mä alan siitä niinku alan katsomaan ja yliviimaamaan samalla näitä leffoja, kunnes mä pääsen sitten siinä huhti-toukokuussa pääsisin toivottavasti sitten siihen pisteeseen, että on enää vain sitten se toinen osa tuosta Infinity Warista. Tai sitten me tehdään se silleen, että tuu tänne katsomaan niitä ja me tullaan kanssa, että otetaan kunnon kaveriporukan projekti. Mikä vie aikaa. 72 tunnin elokuvan maratoni, niin ei kiitos. Ei niitä ihan noin paljon ei ole. Niitä ihan ei. Hyvin se Star Wars-maratonikin onnistuu. Mitä niilläkin on 7? Niin sitten pitää tietenkin muistaa, että tuossa elokuvien väleihin sijoittuu sitten myöskin tämä Agent of S.H.I.E.L.D. TV-sarja vielä. Sitten mitä sitä 4 kautta on. Että mä vähän luovutin sen suhteen. Mä yritin yhdessä vaiheessa sitä katsoa, mutta sama se oli vähän semmoinen. Mutta se oli hyvä se...
Netflixissä oli se Marvel's Agent Carter. Se oli hyvä. Se oli hyvä, mä katsoin sen kokonaan 2 kautta, on kattonut sitä, onko sitä, eikö sitä 2 kautta on. Siis niinku näitä muita hyviä on ihan toi semmosia, että Iron Fistista mä en itse pitänyt niin hirveästi. Ja toi Luke Cage oli hyvä. No sitten oli tää, mitä näin nuo vielä? Jessica Jones ja... Jessica Jones ei iskänyt mulle. Mä en tiedä mikä siinä oli, mutta se ei vaan niinku... Ne oli vaan jotenkin, vaikutti niin... En mä, se hahmo oli jotenkin sellainen ärsyttävä mulle. Että niinku mä en pitänyt siitä yhtään. Ja sitten oli tää... Daredevil. Daredevil, kyllä, juuri hän. Ja sitten on vielä tästä tuomaristakin osa. Joo, Punisher. Punisher, kyllä. Se on, niinku, se on varmaan niistä kaikista se mun lempisarja. Että se oli se, mikä iski mulle. Joo. Että se oli, että mä niinku odotan sitä tuon 2. kautta tosi paljon. Sitä niinku odotetaan, kun 6 nousevaa. Mä en ole poiminut, että Marvelin sarjoja kyllä kattonut. Mulla on jotenkin noin DC-sarjat, ne... Kun mä katson sarjaa, niin mä useimmiten haluan, että se on kevyt ja tämmönen jotenkin rento tai tämmönen. Ja, tai no, ja tämä tässä huijaa. Mä katson sitä vaan, koska Stephen Amell on niin mahtava. Niitä DC-sarjoja. Ei kai, niissä on henkilöt hyviä. Mutta ei ne juoni on muuten vähän ehkä semmoista hiukan kömpelöä. Ja... Mulla oli pitkään semmoinen, että mä en jaksanut katsoa mitään sarjoja, kun niin pitäisi katsoa niin... monta tuntia, jos on enemmän kausia ja tälleen. Ja mä en jaksanut katsoa mitään elokuvia, kun ne oli niin lyhyitä, että ne oli sitten niinku yhdeltä istumalla tohitte. Ja sitten mä löysin niinku nämä Netflix Originals, niitä yleensä 1 kauden 10 jaksoa pätkiä, mitkä oli sellaisia just sopivan pituisia, että niitä saattoi katsoa niinku muutaman päivän ajan, mutta ei niin pitkään, että sun täytyy niinku istumalistua ja katsoa, kun jotain ihan turhaa soopaa tapahtuu siinä ja odottaa, että sä pääsit johonkin juonikäänteeseen tai tälleen. Esimerkiksi se Dark on tosi hyvä. Se on kyllä. Mä tykkäsin tosi paljon. Ja sitten se toinen. Muuntohiili, Altered Carbon. Se oli kyllä, mäkin tosi. Tykkäsin sitä todella paljon. Mä odotan kanssa, että Netflix tuotti sen Brightin. Niin mä odotan siitä, että siitä tulisi joku sarja tai 2. osa. Koska mä tykkäsin itse siitä. Se oli semmoinen... Mä, siis siinä oli semmoisia elementtejä, mistä mä tykkäsin, että siinä tuotiin hyvin, niin kuin, siinä käsiteltiin vaikeita aiheita, mutta niin kuin se onnistuttiin tekemään sillä lailla, että se ei niin kuin loukannut ketään, ainakin mä luulin se. Mä tiedän, mikä mä arvostelemaan, että mikä niin kuin loukkaa ei, ketään. Sä puhut kuitenkin sun omasta näkökulmasta, niin. Se on tärkeintä. Mut en mä tiedä, se oli vaan semmoinen, mistä itse tykkäsin, ja nehän on niin kuin sille sequelin jo niin kuin julkaissut, siis ne on sen sanonut, että se on tulossa. Kyllä. Mä itse kyllä olisin tykännyt enemmän, että siitä olisi tehty sarja. Jotenkin mä en sitä oikein elokuvana. Se jotenkin vähän ontu ehkä. Siinä on jotenkin niin paljon semmoista niin kuin lorea, mitä olisi toivonut, että se olisi avattu. Että ehkä se jatko-osa tulee sitten avaamaan sitä puolta vähän sitten paremmin. Mutta siis idea oli tosi mielenkiintoinen. Ja tykkäsin kyllä siitä. Kaikillahan on joku semmoinen Netflix-sarja tai tämmöinen vastaava elokuva, mikä on käsketty, että mene katsomaan tämä, koska tämä on äärimmäisen hyvä. Ja sit ajattelee, että ok, mun pitää katsoa se, mutta sit sitä ei koskaan saa aikaiseksi. Mm. Mitä teillä on? Mulla on itsellä se uusin Sherlock Holmes ja sit mulla on just toi Doctor Strange. Mä en oo sitä vieläkään saanut katsottua, kun ei se ole missään Netflixissä nätisti. Niin. Minut saa sitä elementtäriä. Se Sherlock Holmes, se NY. Se BBC, se uusi. Benedict. Just se. Benedict Cumberbatch, joo. Siinä on myös henkilö, jonka nimestä on tehnyt niin paljon meemejä, että sitä ei pysty katsoa enää ilman, että nauraa. Ihan vaan, koska niin, onko nähnyt ihan liikaa meemejä. Että... Mulla oli kaveri, joka, mä en tiedä, onko nämä Cloverfield-elokuvat teille tuttuja. Niin se oli sitä ensimmäistä leffasta oli innoissaan silloin, kun se tuli joskus, nyt kun katsoin sen, niin se tuli silloin, kun Nokia-puhelimet vielä oli kova juttu. Ja, siitä asti se on aina niin kuin sanonut, että katoppa se. Ja nyt kun siellä oli, Netflixissä oli se, sitten oli siitä se toinen elokuva, se mikä Cloverfield Lane 10, ja sitten oli tullut tämä Netflixissä julkaistu Paradox, Cloverfield Paradox, ja ajattelin, että no niin, nyt katsotaan kaikki sitten ja katoin ne nyt sitten vihdoin ja viimein ja ihan,
ihan jees. Ehkä se toinen elokuva oli mun mielestä kaikista paras. Se oli aivan käsittämättömän ahdistavaa joittain, mutta se piti hyvin. John Goodman tekee siinä niinku aivan loistavan niinku roolisuorituksen, ja se oli kyllä aivan huikea. Oliko se mikä me katsottiin? Se oli just se. Liittyykö, onko niitä monta? Oh. Mä ajattelinkin, hei, miten ne voi tässä yhden elokuvan lopusta niin omituisen ilman. Niinku, nyt tämä on avautunut mulle tosi kuvasti. Tämä Cloverfield on tavallaan, se on ikään kuin tämmöinen oma elokuvauniversumi, mutta se tehdään niin, että siinä on omat tarinat siinä tapahtuu. Ikään kuin melkein niin kuin samanaikaisesti kuvataan niin kuin eri tapahtumia, tai sitten niin kuin tämä paradox tuntuu olevan ehkä vähän se, tai jotenkin se ajatteli, että se on vähän niin kuin se esiosa, vähän, että mistä se kaikki on lähtenyt liikkeelle. Mikä niistä oli se bunkkeri? Se on se toinen elokuva. Yes. Se Cloverfield Lane. Ja se oli just se. Se oli kyllä. Okei, okay, nähnyt sitä. En ole nähnyt, se on semmoinen. No niin, tämä on nyt se hetki silleen, kun me sanotaan, että nyt sun pitää katsoa se, että se on niin hyvä, se on niin hyvä. Nyt sun on pakko katsoa se. Kannattaa manata se loppu silleen etukäteen. Niin se oli, mä en tiennyt, että niitä on useampi elokuva. Mä ihmettelin, että miten se loppu voi olla semmoinen. En mä paljasta mitään yksityiskohtia. Mietin just, niin kuin mitä täällä oikein tapahtuu. Joku heitti ihan läpällä, että sellainen tapahtuu. Minä? Mä sanoin, että ei, kun se on vaan jotain mielikuvitusta. Joo. Ja lisää on muuten tulos. Pitää varmaan katsoa ne elokuvat nyt. Jos mulla on semmoinen sarja, mitä mulla on jankutettu, että kato, niin ne on kaksi sarjaa. Friendit ja Black Mirror. Mä en ole kumpaakaan päässyt koskaan sisälle. Joo, Black Mirror on hyvä, mutta mä en jaksa katsoa sitä pitempiä aikoja. Joo, Friendit on hyvä, mutta kun mä oon pilannut sen kokemuksen sillä, kun mä oon katsonut How I Met Your Motherin, ja mä oon katsonut sen niin monta kertaa sen sarjan läpi, olisiks mä nyt neljännes kerras. Kun mä katsoin sitä niin kuin varmaan tällä aikavälillä, kun mä aloitin seiskan, niin mä oon katsonut sitä aina sillä, että se oli mun se perus aamurutiini. Mä menin keittiöön, keitin kahvin, otin kahvikuvin, istuin tietokoneelle, katsoin 3 jaksoa ja lähdin kouluun. Niin sit sitä on vaan niinku jankattu. Ja sit mä yritin katsoa Frendejä tossa vähän aika sitten. Ja olin, niin, tuntuu jotenkin niin nähdyltä ja se ärsyttää mua, millään mä onnistuin pilaamaan sen sarjan itseltä. Niin sitä on kehuttu niin paljon. Ja sit se Black Mirror, joo, tosi hyvä sarja, tosi hyviä aiheita. Mut se ei saanut mua kiinnostumaan siitä. Mä tykkään Black Mirrorissa siitä, että periaatteessa sä voit katsoa vaan jokaisen jakson juonikuvauksen erikseen ja valkata sieltä, koska no oikeastaan 4. kaudessa on vähän sellaisia viittauksia edellisiin jaksoihin, mutta ei mitään sellaista, ei tarvitse katsoa niin kuin kaikkia jaksoja järjestyksessä. Että siellä on kyllä, niin kuin sanoit, niin siellä on todella, todella hyviä aiheita. Mä sain just äsken viesti kemian alustavat pisteet, ja sitten menee puhelin hyvin kauas piiluun. No älä nyt jätä tälleen cliffhangeriksi. Kerro nyt, mitä siellä anna oli. Anna palaa. Kuinka hyvin meni? Mikä oli maksimi ja paljonko sulle esitetään? Onko meillä rumpujen pärinää? Ei ole, mutta anna. Ei tuu. Mä sain todennäköisen sen, että semmoinen 22 pistettä. Oliko se hyvä vai huono? Hyvin keskiverto. Silloin se on oikein hyvä. Oikein hyvä. Kyllä se on oikein hyvä. Ei, mä saan just kompensaatio tuosta sen verran, että mä käytössä pääsin varmasti kirjoituksista läpi. No niin. Onneksi olkoon, Eetu. Mietit kuin antiklimaattinen toisuus. Olisit painut sitä toista nappia siitä, että juu, tosta. Mut joo. Vielä tuohon Frendeihin, niin siis mulla on ollut toi sama juttu, mä oon kattonut How I Met Your Mother ihan tolkuttomasti, ja mä oon sitä mieltä, että se on parannettu versio Frendeistä ilman Chandleria. Mutta se on paranneltu siitä Frendeistä, että onhan Frendeissäkin niin ihan täysin eri jaksot ja tämmöinen näin, mutta kyllä siinä se peruskonsepti on lähes sama. Ja mä lisään tuon Black Mirrorin elokuviin, mitä minun pitää katsoa, ei kun sarjoihin. Mä oon käsännyt, että Friendit ja nää, ne on sellaisia sarjoja just, missä ei ole sellaista suurta jännitysjuonta siellä taustalla, mikä etenee pikkuhiljaa. Et ne on vaan sellaisia yksittäisiä niin kuin jaksoja ja tapahtumia, mitä niillä tapahtuu, ja sitten niihin hahmoihin, missä ollaan pääsee mukaan tälle. Onks mä oikeas?
No siis ainakin Hometsen Matarista, kun siitä mä pystyn puhumaan, kun siitä mä tiedän. Niin siinähän on siis sillä että joka kauden lopussa joku iso asia tapahtuu. Et siinä on pientä, hyvin pientä build-upia koko kauden siihen, että jotain pientä tapahtuu. Ei läheskään joka jakso, mutta jossakin jaksoisi. Mutta niin joo, melkein niin kuin jokainen jakso on vähän omaa tarinaansa. Mä en oikein jaksa katsoa sellaisia sarjoja oikein, mitkä just sellainen menee tosi hitaasti eteenpäin. Tai sitten ne menee niinku yhdessä kohtaa tosi paljon eteenpäin. Ja sitten siinä on 10 jaksoa, miten ne yli muistelee sen hahmon menneisyyttä tai fillerit. Just tällaisia ihan aiheeseen tarpeettomia asioita. Siinäkin on ihan hauvaa. Meidän siinä Matarissa on 9 kautta ja loppu on niin huono kuin ollaan voi. Mä oon katkera yhä. Siis aika moni on. Siis se on niin huono lopetus. Mä en halua spoilaa sitä, kun se on huono. Se on niin, kuin niin huono. Niin epäansaittu. Mä katsoin 9 kautta sitä sarjaa ja sit se lopetus on tollanen ja mä oon pettynyt. Mun vaimo itse asiassa, kun alettiin sille joskus katsoa, kun se tuli, ei ollut vielä edes, siis kaikki kaudet ei ollut tullut. Katsottiin ensimmäinen kausi, sitten mun vaimo, se oli jo sille, että mä tiedän, miten tää loppuu. Se vähän, mä en tiedä, kirjoittiko se sen ihan johonkin ylös sen. Ja sitten kun se viimeinen jakso oli ollut, niin sit se oli vaan silleen, mä tiesin tän jo näin. Ja sitten se just se vaan, se oli se koko sen ajan se toivo, että se ei ole oikeassa. Sitä ja sitten se oli siis, oikeassa. Joo, siis mullahan oli ihan sama, että mä aloin katsoa ykköskautta ja sitten mä kattelin sitä, millainen hahmo kehittyy. Ja mä olin sillä, että tää tulee loppuun näin, vaikka mä en tiedä sitä. Sitten mä katsoin 9. kauden, mä olin toiseksi viimeisessä jaksossa ja mä olin sillä, että mä en tiedä, millainen tää loppuu ja se, mä vihaan sitä nyt jo. Mm. Mä olin silleen, kun mä en kattonut viimeistä kautta, tai mä katsoin Friendit siihen ennen. Mä olin silleen, että jes. Nyt on vahva Monica and Chandler-efekti. Yes, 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 ei. Ette oo tosissanne. Se oli, ei. No niin, ennen kuin niin jää vaan niin paha makuu tästä hommasta, niin mulle tuli tässä semmoinen asia mieleen, että nyt kun nuo suoratoistopalvelutkin Netflixit, Viaplay, Seymour, sitten kanavilla on omat, on Yle Areena, Katsomo, Ruutu, niin onko se jollain tavalla niin kuin muuttanut teidän television katsomista niin kuin oman elämänne aikana? Televisio on hyvin minimaalista enää. Televisiokanavien katsominen. Et se on hyvin vähäistä ainakin mulla nykyään, että suoratoistopalvelut on mulle se, mitä mä niin kuin katon. Hmm. Et kun mä katon. Jos mä katon TVtä, mä turhaudun. Kun se on niin se ainainen mainosten tulo siihen siis. Sä katsot jotain elokuvaa, vaikka sä siis nähnyt sen monta kertaa ja tiedä, mitä tapahtuu. Sitten se katkaisee sen just ennen sitä ja sitä vaan mietit sillä lailla, että eikö sitä olisi voinut venyttää 2 minuuttia. Mm. Ja se on niinku niitä pieniä asioita, mikä televisio olisi mulla niinku tökkii. No juu, ei, niinku, ei sovi mulle. Mä en kanssa sitä niinku oikeastaan sellainen kattomalla kattonut vuosia. Että oikein, että jaha, tähänkin on aikaa tulee joku hyvä elokuva, että istuu tässä katsomaan. Itse asiassa ainoa, mitä mä oon kattonut televisiosta niin kuin viimeisen parin vuoden sisällä, oli Mad Ventures joskus, kun se tuli iltasi. Mutta muuten se on tosiaan suoratoistopalvelu. Ja sitten jos sitä niin kuin TV:tä tulee vilkastuakin niin kuin ainoastaan, vaan jos menee johonkin olohuoneeseen niin kuin seurustelemaan perheen kanssa, ja sitten on niin kuin päällä siinä taustalla lähinnä. Ne ohjelmat, mitä sieltä tulee, on ihan Temptation Island. Sitä ei vissiin tule enää, mutta se sarja, mikä kertoo puhelinmyyjistä, se oli niinku, ai että. Kaikki nämä bonusopit ja 20 erilaista sarjaa siitä, miten joku perheyritys fiksaa autoja. Tai sitten joku Huutakaupan metsästä ja just tuo kanssa yksi. Niin se on kanssa niinku koko Huutakaupan metsästäjät, Suomi, Kanada, USA, Viro, Saksa, Puola, kaikki maailma. Siinä on vaan sellainen, että milloin tämä loppuu? USA:ltakin kaikki kaupungit ja osavaltio, Texas, Alaska. Eri maa, mutta samaa romua. Sitä just. Sen verran mä itse katson telkkaria, että meillä on nyt Ruutu Plussa muistaakseni. Niin sieltä urheilua sen verran. No se on kyllä yksi semmoinen, mitä varmaan, minkä vuoksi suurin osa katsoo televisiota sellainen. Sitten uutisia aina toiseen silmällä olisi sinua alhaalla. Tuo Ruutu Plussa on semmoinen, että mä itse mietin sitä, että mutta siis se viihdepuolen kuukaudeksi, kun katselin, että siellä on kaikki nämä Bond-elokuvat, niin
siinä on myös semmoinen, että ne on sellaisia elokuvia, joihin jotenkin niin kuin on nostalgista palata. Ja totta kai jokaisella on varmasti on se lempinäyttelijä niissäkin elokuvissa. Ja en mä tiedä. Mun mielestä ne on ollut aina jotenkin kivoja katsoa. Lähinnä ehkä ne kaikki tämmöiset gadgetit ja tämmöiset näin, niin kuin nippelivehkeet ja muut tämmöiset, millä ne sitten avaa ovia ja murtautuu paikkoihin ja tainuttaa ihmisiä ja näin edelleen. Ja sitten niin kuin Bond-autot, jossa on nappeja ja tulee öljyä ja on luotisuojaa ja liekinheitintä ja raketteja ja heittoistuimia ja muuttuu sukellusveneeksi ja kaikkea tällaista, niin meikästä ne on aina jotenkin tosi kiehtovia. Joo, mulla on myös ollut pienestä pitää, että mä oon katsonut Bond-leffoja sillä lailla, että mä sillä lailla, mitä niin kuin semmoinen isän kanssa perinne, että katsottiin aina, jos tuli terkkarista, että se oli vaan semmoinen, että niitä on helppo katsoa, vaikka ne on nähnyt. Mm. Että ne on semmoista, että jee, toimintaa, jee, hienoja vempeleitä ja kaikkea muut hienoa. Niin ne on vaan semmoisia, mihin on helppo palata. Ja niitä haluaa katsoa. Bondit on kyllä mahtavia. Mikä teidän mielestä on semmoinen paras Bondi tai semmoinen, minkä te koette semmoisena, että jos teille kysytään, että mikä nyt on paras Bondi-leffo, niin mikä teille tulee ekana vaan mieleen? Haluaisin aloittaa sanomalla, että ainoat Bondi-leffat, mitä mä oon nähnyt, on Quantum of Solace, Skyfall ja Kultasormi. Sano vain se Skyfall. Mä en niistäkään muista mitään. Mä en oikein voi vastata tähän kysymykseen. Se Goldfinger on kyllä aika hyvä. Muutenkin ehkä niin kuin nuo Connerin Bondit on mun mielestä sellaisia. Niin kuin mulla on varmaan. Huomenna ei koskaan kuole. Se oli semmoinen, mistä mä tykkäsin. Mulla on se kun se oli se Japanis, mä en nyt muista. Onko se Eläjä anna toisten kuolla vai mikä se oli? Nyt on heitit kyllä pahaa, mutta oliko se just tämä, missä se oli vangittuna siellä jossain, että se yritti mennä jossain rajalla ja sillä oli joku hovercraft, millä se veti siinä ihan alussa? Mun muistaakseni se kuoli siihen heti alkuun. Juu, siis sehän on just se, missä se on vangittuna jossain tällaisessa Koreassa tai jommassa kummassa ja sitten se on siellä jossain leirillä ja sitten se pakenee sieltä ja sitten se menee semmoisella leijualuksella miinojen päältä. Ei, tää on eri. Mitä ihmettä? Toi on niitä Pierce Brosmanin, tää on se Mooren muistaakseni. Mä en oikeesti muista sitä. Mut kuitenkin Japanissa se on. Mä googlaan se. Se on ilo oikeesti kaikilla jo kauhean vaikeat nimet muistaa. Jos mä sanon vaan lupa tappaa, sen mä muistan ja se on ihan hyvä. Se on sitten taas Timothy Dalton. Ontti, että näin. Tosi varavaihtoehto. Siinä kun sä etsit sitä oikeaa vastausta, niin mä sitten jatkaisin suoratoistojuttua silleen, että ootteko te koskaan niin kuin käynyt vuokraamassa elokuvaa, tietysti niin kuin DVD:lle tai Blu-raylle tai näille, vai onko se elokuvien katsominen ollut teillä aina sitä, että se katsotaan joko televisiosta tai sitten katsotaan suoratoistopalvelusta? Ootteko te koskaan käynyt niin kuin vuokraamassa? Kyllä aina lapsempana, nuorempana mentiin R:ltä hakemassa joku hauska lasten elokuva ja sitten katsottiin sitä perheen kanssa. Joo, kyllä mä kyllä käyn, että R:ltä jostain Porista Filmtownista on kanssa pari kertaa. Että kyllä se silloin on ollut, että silloin kun näin suoratoistopelot ollut niin suosittu ja se ei ollut kaikki niin helppoa vielä, niin silloin kyllä tuli vuokrattua leffoja ihan sillä tavalla, niin että jos tuli semmoinen mieleen, että okei, ollaan muutenkin Porissa, okei, Filmtowni on tuossa, okei, haetaanko joku leffa? No haetaan joku leffa. Itse katsotaan. No, tää oli ihan hyvä. Ja sit siitä tulee vaan semmonen jee. Vaikka se oli niinku paljon, alkaa miettiä nykyään sä maksat 9 € kuukaudessa, niin sä saat niin ison arsenaalin niitä elokuvia, että et sä saa kaikkia millään katsottua. Niin se on semmonen, että kyllä sitä tuli nuorempana tehtyä, mutta ei enää. Mä aloin ite miettimään, että en muista kyllä nyt heti, että milloin olisin vuokrannut jonkun elokuvan. Ehkä joskus tulee sellaisia hetkiä, että no tietenkin niin kun etsii jotakin vanhaa elokuvaa, tietysti jotain 80-90-luvun jotain sellaista klassikkoa, joskus tulee sellaisia fiiliksiä, että ei vitsi, että nyt olisi niin mahtavaa katsoa Beverly Hills 91 ja sitten on sellainen kauhea niin kuin hinku katsoa se ja sitten sitä ei löydy mistään suoratoistopalvelusta ja netin videovuokraamoistakaan sitä ei löydy, niin sitten niin kuin tavallaan se Filmtown tai vastaava on sitten viimeinen paikka, johon sitä lähdetään sitten metsästämään.
Ja sitten se sieltä löytyy ja sitten se katsotaan ja sitten sillä jaksaa taas se 5 vuotta ennen kuin suurin piirtein tulee taas se hinku. Että niin muuten, voisi katsoa senkin vielä. Ja sitten, että jollain katso Star Warsia 3 vuoden välein, niin pimeä puoli voittaa. Eikö, hetkinen. Sitä kenenkään ei pitäisi katsoa sitä, ettei mikään terroristi edusti sinä voita, mutta lopuksi. Mutta siis juu, se Bondi oli Elät vain kahdesti. Elät vain kahdesti. Juu. You only once. Ei ku twice, aah. Tähän menee hyvin. Nyt vain kerran. Tämä alkaa olla nyt sellaisessa mielenmaisemassa tämä podcast, että varmaan ruvetaan lopettelemaan tässä vaiheessa. Jatketaan elokuvista toisella kertaa. Tämäkin on sellainen aihe, että tästä voisi vetää vaikka minkälaisia uria. Mutta onko jotain, mitä haluatte sanoa tähän loppuun? Taisi olla enemmänkin sarjapodcasti tälleen. No se vähän, niin kuin, se vähän ehkä meni jo siihen. Joo. Se ehkä vähän meni siihen. Mutta sanotaanko näin, että sarja kautta leffa, niin viihde. Toisaalta sitten voidaan pitää jo konsertteja, musiikkia, teatteria ja kaikkia tuommoistakin se voisi pitää siellä. Sarja- ja elokuvapodcast. No niin. Suoratoistopalvelupodcast. Tuossa voisi olla otsikon aineesta. Yes. Kiitoksia teille ja palaamme asiaan sitten seuraavassa jaksossa. Se on morjens. Heipä hei.